täällä vasta tänään. Simulaatio 2015. Näin tää homma menee. Näin se vittu menee, yeah! Otsa kalidoskoopit silmin ja fraktaalit mieles. Jos ei olla silmät punaisena vartioon, jotakin pasti pieles. Se on yleistä tietoa, että Quadtrip jäbät ei tunne kotuutta. Ja se tyhjää saman tien mielessä, et vois väänsä kotuutta. Tuttaa mieltä vaatimusta niille, jotka tätä paskaa aikoo katsoa. Vaatimus 1, avia sen nopee. Vaatimus 2, ota vitsus pajatsoa. Meininki on muuttunut viime vuosit, silti kallellaan hatseihin. Varainottelu vaatu kessormia, poliotut aurinkolaseihin. Vähän haasii. Kuten me jäävät lauluttaa sun vitu